Hei vaan, mä oon Kati Valjakka SNESistä. SNES Oy on perheyritys, joka on keskittynyt laserkaiverruksiin. Me pystytään kaivertamaan puuhun, kiveen, lasiin, muoviin, erilaisiin keramiikkaan, nahkaan, melkein mihin tahansa, mihin keksitte. Voidaan sinne kaivertaa suoraan kuvasta, logoja, tekstejä. Voidaan suunnitella ihan mitä haluatte. Meiltä onnistuu ihan kaikki. Täydellisiä. Esimerkkituotteena meillä on tässä nyt noita lasinalusia puusta sekä kivestä kaiverrettuja, kivinen tarjoilualusta, erilaisia avaimenperiä ja puuhun kaiverretut käyntikortit. Ja nyt kun joulu on tulossa, niin meiltä voi tilata personoidut joulukuusen koristeet roikkumaan. Sen mallisia kuin mitä kukakin haluaa ja laitetaan niihin semmoista kuvaa, mikä sopii kenenkin jouluun. Ja noidenhan ei tarvitse olla ollenkaan puuvärisiä, niitä saa maalattuna ihan mihin väreihin haluaa. Meiltä saa toki tietysti myös nimikyltit postilaatikoihin tai talon oveen sekä numerokyltit talon seinään. Apuna meidän kaikessa suunnittelussa on tietenkin myös maskottikoira Stella. Niin. Kaikilla pitää olla oma työnjohtaja. Hauskaa syksyä jatkaa kaikille. Hei hei!